Tänään tulin tutustumaan japanilaiseen puutarhaan täällä Golden Gate Bridge puistossa, joka on todella kaunis. Puutarha on ollut täällä jo vuodesta 1894 ja on vanhin julkinen japanilainen puutarha Yhdysvalloissa. Sisäänpääsy tänne oli $8 per henkilö. Tänne on kiva tulla istumaan ja rauhoittumaan vaikka kirjan kerran. Puistosta löytyy myös nimensä mukaisesti kahvila, jossa myydään teetä ja pientä japanilaista naposteltavaa. Suosittelen ehdottomasti täällä käymistä, jos olet San Franciscossa.